Bö! Nyt ollaan taas tultu tänne Mikkeliin katsoa vähän huoltotiimin uusia bus-systeemejä. Täällä on pikkusen kalusto lisääntynyt sitten viime kerran, kun käytiin täällä joskus 2 vuotta sitten. No 2 vuotta sitten oli 4 ja nyt on 12. 12 jo? 12 bussia. Eikö silloin kun mä soitin, niin sä sanoit 10, että olisi ne lisääntynyt jo tässä? ei ne ole nyt lisääntynyt, mutta tarkistuslaskennat. 10 oli se ensimmäinen valistunut arvio, mutta niin, ei enää tiedetä, että monta. Ei piti Trafista katsoa, että kuinka monta me niitä omistetaan, Okay. mutta 12 oli tarkka luku. Joo. No tää on aika kivan näköinen katras täällä kyllä, että hyvän näköiset teippaukset. Joo, yrityksen väriä, että mustaa ja keltaista koitetaan edustaa näiden autojenkin kanssa. Ja teillä on vähän tuolla aurinkopaneeliikin seinällä ja ilmeisesti katot on myös. No katosta Etelä-Lappeet täynnä ja tää eteläseinälle laitettiin nyt vähällä vuosi sitten, niin että saadaan vähän talvellakin tuottoa niille. Nyt me tehdään kyllä silleen, että me hypätään johonkin näistä autoista, koska täällä on niin kylmä ja mulla on pitkät kalsarit, mutta silti paneeli. No vähän tarkenen kyllä vielä tässä pakkasessa, mutta tää äkkiseltään niin ensimmäinen kunnollinen pakkaspäivä, niin tää tuntuu viileältä. Niin on. Tuntuuko vakuutusasioiden hoitaminen vaikealta ja kivulialta työmaalta? Laita tarjouspyyntö osoitteessa www.pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Parhaamme tehdään ja ollaan varmoja, että pystytään yllättämään positiivisesti. Parempaa sähköä? Kyllä. Se, jossa on Nesteen laatu. Neste MY. Uusiutuva lataus. Elisa Kotiakku. Varastoi sähköä ja säästä. Käytä sähköä huolettomasti juuri silloin, kun tarvitset. Laske oma säästösi elisa.fi/kotiakku. Niin, siitä on nyt 2 vuotta, kun käytiin silloin katsomassa viimeksi tätä teidän busmeininkiä ja nyt on aika paljon homma laajentunut bussien osalta. Joo, kyllä nyt on niinkö talossa on enää kuin 1 dieselkäyttöinen pakettiauto ja sitten 3 pakettiautoa kulkee biokaasulla ja kaikki muut on sähköjä. Ja meillä 1 Renaultti oli tuo Kangoo E-Tech, mutta sen kanssa oli kyllä aika paljon haasteita, niin sekin vaihtoi butsiin tuossa joku aika sitten, että siitä on nyt tullut butsista on tullut nyt meidän niin kuin pääajoneuvotyyppi. Okei. Ja kerro vielä vähän huoltotiimitoiminnasta, että millaista tämä teidän... Eikö tämä nyt ole vähän tämmöistä kiinteistöhuoltoa? Juu, kiinteistöhuoltohan meillä tässä niin kuin päätoimialana on. Että tokihan tähän nyt sitten sisältyy kiinteistöhuoltofirmoihin ja kiinteistöhuoltoon niin vähän siivotaan ja sitten tietysti koneita meillä on kanssa aika iso liuta noita pillejä ja pyöräkuormaa ja kaikkea muuta, millä sitten tehdään lumitöitä talvella ja kesällä sitten koitetaan saada työllistettyä ne mahdollisimman paljon. Ja sitten toki meillä on muutama kaivinkone ja 2 kuorma-autoakin vielä, mitkä on niinku sitten vähän ulkona tästä kiinteistöhuollon tekemisestä, mutta kuitenkin. Mutta ei niinku näihin ajoneuvoihin ei tarvi niinku varsinaisesti mitään erityisvarustelua, vai onko näissä jotain? No yhdessä on näistä butseista, niin siellä on semmoinen 300 litran vesisäiliö, että se on meidän puutarhurin käytössä, niin se puutarhuri tarvitsee kukkien kasteluvettä, että se on niinku se erityisvarustelu ja sitten osassa on niinku tässä autossa esimerkiksi niin on kiinteät huoltoautokalusteet ja noille akkukäyttöisille työkaluille niin latauspisteet ja muut olemassa, että on niinku kätevää niiden kanssa pyöriä tuolla. Eli otetaanko, onko tässä se 300 wattin pistorasi? On tässä se 300 wattin pistorasiakin, mutta se ei ole käytössä, kun siihen ei muistaakseni tule virrat, kun silloin kun autolla ajetaan. Niin mulla on tuolla semmoinen pieni virta-asema, mistä otetaan sitten, sitä ladataan tuolta 12 voltin töpsölistä, mikä on tuolla kontissa, ja siitä sitten sitä virta-asemasta otetaan se sähkö niille akkulatureille, mitä tarvitaan. Mutta ei ole vielä mitään aurauskalustoa laitettu tuohon bussin keulaan? Ei ole vielä. En tiedä, miten tämä on näistä autoista ainut 4-vetoinen, että miten tämä suoriutus, että noihan on ollut toi takavetoinen, niin sen holhoavan luistoeston takia, niin kun on enempi lunta, niin se on tosi huono etenemään, että meillä on tuossa yksi asiakohde, missä sitten on mahdollista, että viikonloppu antaa sataa ja arjeksi sitten hoidetaan paikat kuntoon, niin käyttäjä jäi sillä bussilla kiinni sinne ja piti soittaa, tai se ei jäänyt varsinaisesti kiinni, mutta se ei vaan edennyt. Se kun ei anna lyö tyhjää, niin se ei etene siellä hangessa, niin sen piti soittaa sitten työkaverille auraamaan traktorilla mulle uraa tänne, että mä pääsen niihin paikkoihin, mihin mun pitää päästä. Niin. Joo. Mutta siis miten teillä nyt on nämä autot? Millaisia busseja? Onko ne, suurin osa on siis takavetoisia? Joo, suuri osa on niitä vanhoja 204 hepposia takavetoisia ja sitten tää yksi on tämmönen, tää 4-vetoinen ja sitten yksi on takavetoinen 286 heppanen se, ja sitten yksi on vielä se pikkuakkunen, se 59 kilowattituntia.
tuntisella akulla. Joo. Meillä on vissiin kaikkia tyyppejä olemassa, mitä näistä on valmistettu, niin Joo. kaikista on. No miten, mua kiinnostaa lähinnä se pikkuakkunen, että miten se on pärjännyt näissä hommissa? No se on näistä 3 niin kuin viimeiseksi tulleesta, niin se on kaikista eniten ajettu, että sillä on 10 tontin päästetty menemään. Ja ei siinä, ja se asuu se huoltomies vielä tuossa Ristiina taajamassa. Tästä tulee niin kuin matkaa 20, mitähän täältä tulee Ristiinaa matkaa, mutta kuitenkin, että sillä on jonkun verran, sit kun se päivystää, niin sillä on jonkun verran matkaakin, minkä päästä se kulkee. Et ei siinä mitään suurempia ongelmia ole. Mä en ole varma, onko se kyseinen kaveri vai tehnyt sitä, mutta joskus, no ne on tietysti kesää nyt ollut vain nuo autot, että nyt kun ollaan syksyssä tai alkutalvessa, niin ei ole vielä niitä kovia kelejä ollut, mutta varmaan siinä voi käydä se, että joku viikonloppupäivystys niin joutuu kesken päivystyksen vaihtamaan hallilta toisen auton, että saa jättää se oma auton latautumaan sinne. Mutta millaista rangea silloin kesäpäässä? No onhan se sillä nyt jotakin 250 kilsaa päässyt, että ihan hyvin sen muutaman päivän pärjää sillä, että jos sillä on 1 vuorokausi päivystystä välissä, niin se ajaa sen työpäivän ja hoitaa ne päivystykset, käy kotona Ristiinassa nukkumassa ja sitten seuraavan päivän työtkin vielä tulee hoidettua ennen kuin se jättää sen sitten taas hallille lataukseen. Joo. Ja nyt sitten tämä neliveto on ollut kauanko? No tää on kans keväällä tullut, että tää tuli kesärenkailla, että tehdään nyt just tällä viikolla vaihdettiin talvirenkaat alle, niin tällä ei ole ajettu kuin 4000 kilsaa, että tämä on ollut niin kuin pääasiassa minun omassa käytössä. Joo. Tai niin kuin minun omassa, eli siis työkäytössä ollut. Niin. Mutta sulla on kumminkin Tesla sitten vielä. Joo, mulla on henkilökohtaisena autona on Tesla. Joo. Ajellaan kaikki nuo siviiliajot, mutta että työkäytössä on ollut tämä. Onko teillä mitään peräkärrysysteemeitä, että onko tarvinnut vedellä? On näillä veetty, ne on kevyt perävaunuja suuri osa, mutta ne on niitä 180 leveitä ja 3,5 metriä pitkiä ja korkealla kuomulla. Joo. Eli että niihin on saatu niinku reilu tilavuus, että niihin sopii joku ruohonleikkuri tai tämmöinen isompikin laite sisään, niin niitä on veetty niillä. Ja kyllähän se niinku, oma havainto ainakin siitä on, että se pinta-ala on suurempi ongelma kuin paino siihen, niinku, kun katsotaan sitä kulutusta. Niin. Että silloin kun ruvetaan, itse asiassa se oli vielä pakkaskeli viime kevättä, niin vedin Mäntyharjulle tyhjän semmoisen kuomukärrin ja sitten siinä oli kyllä varmaan jonkun verran ylikuormaa, mutta semmoisen telikärrin vedin takaisin, missä oli hirsiä kyyvissä. Siinä oli varmaan joku ainakin se 1200 kiloa painoa siinä vaunussa. Niin se kulutti enemmän sen tyhjän kuomukärrin vedossa se auto kuin mitä sitten sen täyden kuormatun telikärrin vedossa. Eli siis ruohonleikkureita sitten aina välillä siirrellään? No ruohonleikkureitakaan nyt ei ihan hirveästi siirrellä niillä kärreillä, että ne nyt on mitoitettu, mutta että aika pitkälti ne perävaunujen käyttötarkoitus on se, että kun siirretään jotain, raivataan, tyhjennetään varastoa tai raivataan jotain IV-suodattimia, likaisia viiä kaatopaikalle ja tämmöisiä, että ne on niin sitten siinä vaiheessa tavaratilan jatkeita, kun auton kontti ei enää riitä siihen, niin siinä vaiheessa sitten otetaan kärriperää. Niin. No, mitäs on ollut sitten käyttäjien kommentit, mitä työntekijät on pitänyt näistä? No kyllä ne on pääasiassa niin ollut ihan tyytyväisiä näihin, että työntekijän näkökulmasta nämä lämpiää nopeasti, jäähtyy nopeasti. Näissä on apilaan kätevä laittaa se jäähtymään tai lämpiämään. Sitten tietysti nämä on ketteriä, no tähän kiinteistöhuoltokäyttöön, niin vallan sopivan kokoisia. Nämä ei ole niin liian isoja, ei ole liian pitkiä, liian kookkaita, mutta sitten kuitenkin se tarvittava työkaluarsenaali sopii mukavasti tuonne autoon kyytiin. Joo. Ja on silloin nyt sitten semmosiakin ollut, että kun mä tiedän noista huoltomiestä, niin 2 kappaletta on vaihtanut omaa siviiliautonsa sähköautoon. Että kyllä kai se on vähän niinkin, että tulee käyttökokemuksia töistä niistä, että on niinku huomannut, että ihan kivastihan tämä toimii täällä töissä, niin siitä sitten rohkaistuu vaihtamaan omaa autonsakin täyssähköiseen. Että toteaa, että ei se nyt sitten voi olla se omalkaan auton kanssa niin vaikeaa kuin sillä työautolla pärjää. Niin. Joo, toi on tosi tärkeä juttu, että sen takia on tärkeää, että leasing-autot ja firmojen autot vaihtuu, koska sitä kautta se vähän sitten tulee väkisin se kokemus ja se kokeminen on se tärkeä juttu. Kyllä, siinä vaiheessa kun sä huomaat itse, että ei tässä ole mitään ongelmaa, että tähän sen kun laskee menemään ja tällähän on verrattain mukavakin mennä, kun tää on lämmin ja nopeasti lämmin ja ei ole mitään niinku, ei tarvitse miettiä sitä, että kuinka vaan pakkanen, että voiko lähteä liikkeelle, että kuinka kauan pitää lämmittää ennen kuin voi lähteä liikkeelle. Ja tämmöiset asiat poistuu kokonaan, niin siinä on sitten helppo hokasta se, että tämähän voisi ollakin ihan hyvä vaihtoehto. Ja oliko siis niin, että jokaisella on vähän niin kuin henkilökohtainen auto? Joo, pääasiassa näin, että jokaisella on niin kuin ne omat työkalut ja
omat jutut siinä autossa ja ne ajaa niin kuin samoja autoja päivästä toiseen. Pikkasen niissä aina sitten muutama auto on semmosia, missä on useampi kuljettaja ja sitten tietysti loma-aikoina niin joku toinenkin niitä autoja käyttää. Joo, mutta et saa sen appin sitten niinku omaa. Juu, kyllä. Joo. Juurikin niin, että se jokaisella on oma käyttäjätili siellä ja sitten saada lämmitykset ja jäähdytykset ja kaikki toiminnot pelaamaan siellä. No paljon niitä on niinku niillä vanhimmilla busseilla ajettu teidän? Niitä 3 niitä on tullut muistaakseni käytettynä niistä autoista. Joo. Niistä taitaa yksi olla se, missä on kaikista eniten kilometrejä, mutta niistä mitä itse on ajettu, niin se 55 000 taisi olla tuossa, mikä on niinku kaikista eniten ajettu. Ja sitten siellä 45 000 taisi olla 3 autoa jo menossa. Sitä luokkaa niillä on niinku päästelty. Takuuthan niistä alkaa, tai ensimmäisistä on jo päättynytkin, kun ne on valitettavasti Volkkarin näissä busseissa on vain se 2 vuoden takuu, mikä on minun mielestä nykyisin aika huono takuu. On se vähän jo, kiinalaiset painaa niin pitkiä takuja. Joo, ja sitten Fordissa ja muissa niin on 5 vuoden takuita myös. Että vähän semmoinen, niin että ei uskota oikein siihen omaan tuotteeseen, kun ei uskalleta antaa kunnollista takuuta siihen. Niin. No mitäs on ollut takuujuttuja sitten? Onko ollut vielä pahemmin? No siis kyllä ne on ihan niin kuin tavallisia autojuttuja ollut, mitä niissä on ollut. Että ei juurikaan sähköauto, niin kuin tämmöisiä sähköauton erikoisongelmia ole ollut. Että tuossa on, mä sanon sitä energiasiirtoketjuksi, mä en ole varma mikä se on, mutta tuossa liukuovien mekanismissa on johot, kaapelit kulkee semmoisen ketjun mukana. Niin semmonen on mennyt vissiin 2 autosta vai 3 autosta. Yhdessä on ollut kahvaongelmia. Useammassa on ollut niitä... Onko ne ollut niinku liukuoven kahvaongelmia? Kuljettajaoven kahva taisi olla ainakin se yksi. Yhdestä meni lasinnostajan moottori. Sitten on noita jäätyneitä takajarruja on korjattu takuuna. Niitä siihen joku tiivistesarjasysteemi. Okay. Niissä ensimmäisissä niin niihin on laitettu niitä. Ja sitten niitä koiranluita on laitettu myös useampaan autoon. Joo. Ja sitten rengaskulu on ollut, ainakin ensiasennusrenkaat tuntuu, että ne sulaa alle. Joo. Ja niitä on kyllä puhkeillutkin yllättävän paljon. Niitä on niinku ollut selkeästi enemmän kuin vaikka kädessä, mitä on ollut. Mä muistan myös, kun mä vaihdoin bussiin, silloin siihen eka bussiin, niin ne ensiasennusrenkaat pois, niin se oli tosi ohutta se kuumi, kun vertaa jotenkin tuntuu vielä, että onko se niinku, kun on tehtaan ensiasennusrenkaat, onko sinne laitettu niinku 3 milliä jo lähtökohtaisesti sitä kulutuspintaa vähemmän kuin mitä noissa... Niinku, nyt varmaan jokaisen euron säästää sitten niissä ilmeisesti joku tämmöinen siinä on. Mutta siis voisi kuvitella, että just noita sivuovia, noita liukuovia aika paljon joudutaan, ja tietysti kuskin ovea käyttää, että kun hypätään autosta ulos. No kyllähän se käytännössä melkein joka pysähyksellä tietysti kuljettajan ovi heilahtaa, se on ihan selvä juttu, mutta kyllä se melkein on ihan yhtä paljon niin aukeaa ne apumiehen, tai toi jompikumpi liukuovi, että osassahan näissä meillä on, niin kuin tässäkin autossa, niin on molemmin puolin liukuovet, että se helpottaa. Tuo vasemman puolen liukuovi vähän semmoinen, että kun yhteen autoon se ostat, niin sen jälkeen se et halua luopua siitä. Että. Ja siis siellä on sitten yleensä jotain lapio, lumikolaa talvella. Joo, ne on lapio, lumikolaa talvella, sitten kesällä tietysti noita tehdään puhtaanapito. Jutut kuuluu kiinteistöhuoltoon, että niillä saattaa olla roskapakkia ja harjaa ja roskapihtejä ja tämmöisiä on siellä. Ja sitten tietysti, kun se niin sanotusti aamulenkki on tehty, niin sitten sillä on työkalupakille ja työkaluliiville ja tämmöisille porakoneille ja muille tällaisille on käyttöä. Että niitä sieltä niin kuin noukitaan ja otetaan sieltä. Siis mikä se niinku tyypillinen päiväohjelma sitten huoltomiehelle? No se on aika usein semmoinen, että kun ne aamulla aloittaa, ne tulee 7 tai vähän ennen 7, vähän riippuen. Ne kiertää yleensä niinku jonkunlaisen puhtaanapitokierroksen. Eli käytännössä käy katsomassa, että jos meillä on vaikka joku kauppakeskus, niin käy pyörähtää sen pihan katsomassa, että roskikset ei ole liian täysiä. Ja jos on irtoroskia siellä, niin keräilee ne irtoroskat sieltä pihalta ja katsoo, että se on niinku kaikin puolin niinku kunnossa. Hämärää vuoden aikaan katsoo sitten valaistuksia tämmöisiä samalla, että ne on kunnossa. No sitten käytännössä se kun on tehty, niin se voi olla tunnin tai vajaan tunninkin, että riippuu vähän miehestä kuinka monta paikkaa sillä sit saattaa olla. Mutta että sit kun se on tehty, niin sit sen jälkeen ne rupeaa tekemään niin sanotusti huoltokeikkoja. Että ne kiertää tuolla, että kenellä vuotaa hanat ja missä tiputtaa vessanpönttöjä, missä on vaikka tiskikoneasennusta tai ihan tämmöisiä niinku mitä nyt meillä kenellä tahansa voi kotona olla. Niin. Tarvitaan remonttia, niin noissa asunto-osakeyhtiöiden juttujahan ne on suurimmaksi osaksi, mitä ne tekee. Joo. Totta kai tietysti sit voi olla jollekin kaupalle niin vaikka mainoslakanoiden asennusta tai tämän tyyppistä toimintaa siellä. Että mitä nyt vaan ikinä osaa nuo asiakkaat tilata, niin koitetaan vastata sitten aina niihin. Joo.
Onko teillä ollut sitten näissä sitä takajarrujen sellaista takapainoisuutta, mitä nyt on välillä huomannut ainakin tässä nelikossa itsellä? No mä en ole sitä vielä tästä nelikosta ainakaan itse huomannut, eikä noista kaksivetosista, niin ei ole kukaan sitä valittanut, että niissä olisi niin kuin erityisesti ollut. Mutta nelivedon osaltakin tietysti nyt ei oikeastaan vielä ensimmäisiä liukkaita ajettu, että se voi olla sitten, kun talvikeli tulee, niin se rupeaa sen rupeaa huomaamaan, jos ne alkaa käyttäytyä niin, että ne jarrut on takapainossa. Joo. Miten se sitten oireilee se jarrujen jäätyminen? Siis ei vaan pyöri. Ne on niin käytännössä ollut semmosia, että kun ne on kosteenkelin jälkeen pysäköity ja pakastanut, niin ne on ollut jumissa ne takajarrut. Okay. Että ne sitten joko kolahtaa, kun ne lähtee liikkeelle taas sitten vissiin ääritapauksessa ne ei ole lähtenyt sitten enää liikkeelle. Että ne on sitten jollain kuumailmapuhaltimella lämmitelty sitä rumpua, että on saatu ne jarrut pyörimään. Onko käynyt mikä autosta vielä niin kuin ihan määräaikaishuollossa? On käynyt, kun 2 vuotta on se huoltoväli, niin ensimmäiset varmaan se 3-4 autoa on ainakin käynyt jo sen ensimmäisen määräaikaishuollon. Mitä se on maksanut, muistatko? Mä katsoin niitä arvelin, että tästä varmaan keskustellaan, niin olisiko se ollut joku 300-400 se, mitä se on ollut. Sitten mä vähän vertasinkin niitä, että joskus on saatu jonkun kädin öljyvaihtohuolto, niin on mennyt halvemmallakin, mutta sitten kun siellä on ollut jotain vähän enemmän tekemistä niissä kädeissä, niin kyllä ne on niin kuin yleensä ollut, että kun volkkarilla pyörähät, niin se on tonni, kiitos että siihen nähden niin vaikuttaa aika paljon edullisemmalta, mutta sitten taas toisaalta niin jännä nähdä, että kun tavallaan tässä on minusta hirmu vähän sitä huollon tarvetta, että ohjaamon raitisilmasuodat ja jarrunesteet on kai niin kuin ne, mitä pitää vaihtaa. Ja sitten kaikki muu on niin kuin sitä tarkastelua. Niin on nyt loppujen lopuksi sitten taas siinä 300 eurossakin, niin jos nyt ihan niin kuin tunneiksi kääntää se asia, niin kyllä se tarkastelulle on sitten ihan hinta keksitty. Niin. Niin nyt kun teillä on 12 näitä, niin paljon näillä on yhteensä tullut kilometriä? No se laskettiin kanssa sitä, niin noin 300 000 on tällä hetkellä ajettu. Et ihan tarkkaan lukemaan pitäisi sitten katsoa ne käytettyjä osuus, että paljon niissä oli kilometriä, kun ne tuli ja paljon niissä oli, sanotaan, että vähintään se 300 000 me on ajettu. Että semmoinen 150 000 tulee tälle putskalustolle vuoteen tai pikkasen yli 150 ja 200 000 välissä. Että se on 15 000–20 000 per auto. Ihan maltilliset. Joo, ei tämmöisessä työssä. Että nämä on niinku käytännössä liikkuvia työkalupakkeja, että otetaan sitten tuolta työkaluja, mitä tarvitaan, ja mennään sitten sinne asiakaskohteeseen tekemään niitä töitä, mitä meiltä on pyydetty. Mitäs te sitten lataukset olette hoitaneet? No siinä on pikkasen hajontaa, että siinä on muutama vaihtoehto. Nämä autot, mitkä seisoo tuossa toimipisteellä, niin ne ladataan luonnollisesti yö yli siinä toimipisteellä. Ne on niinku tosi helppoja keissejä, niin niissä ei ole sinällään mitään. Sitten on, kun päivystetään, niin tietysti ne ihmiset nukkuu kotonaan, niiden pitää päästä kotiin. Niin muutamalla on sitten ihan asennettu kiinteä latausasema, millä ne sitten lataa yö yli kotona. Ja ne sitten toimii siis samalla tavalla kuin kilometrilasku, että ne kirjoittaa ne energiamäärät ylös, mitä ne on ladannut omaan autoonsa ja toimittaa niistä ja niistä maksetaan sitten heille korvaus siitä ladatusta sähköstä. Ja sitten muutama liikkuu aika pitkälti niin julkisten latauksen varassa, että sitten ABC-tä, K-latausta ja nestettä, niin on ne niin meidän operaattorit, mitä ja ST1 on käytetty. On ne operaattorit, mitä sitten on käytetty näissä. Mutta päivän aikana ei paljon tarvitse. No ei tarvii, jos ne aamulla ladataan täyteen, niin ei ole kyllä vielä semmoista työpäivää ollut, että olisi tarvinnut kesken päivällä. No minulla on ehkä ollut ja varmaan jollain muullakin, että sit jos on pitänyt pääkaupunkiseudulla käydä tai Pohjois-Savossa, niin semmosena tietysti joutuu käymään pikalaturilla, mutta no niin kuin tässä ihan kun tehdään töitä noilla autoilla tässä kaupunkialueella, niin ei tarvitse kyllä kesken päivän ladata. Niin. No, ootko sä kattonut, että paljonko nämä energiakulut nyt sitten on muuttunut siitä, kun oli diesel? No se puuttuu käytännössä se dieselrivi sieltä kokonaan niin kuin tämän pakettiautokaluston osalta niin laskulta. Ja ei se tuossa sähkön kulutus on siinä mielessä pientä, että ei se tuossa, toki tietysti meilläkin on hallille tullut samaan aikaan näiden sähköautojen kanssa, niin nuo aurinkopaneelit, niin varmaan meillä on vuositasolla se energiankulutus laskenut siellä hallilla, kun otetaan huomioon se, mitä me tuotetaan itse sitä energiaa. Paljon teillä on sitten niitä paneeleita? Niitä on olisikohan niitä 80 katolla ja 40 siinä seinässä. Paljon se on niinku
kilowatteina? Siinä on 60 jotain kilowattipiikkiä se kokonaisteho. Taitaa itse asiassa olla ylikin, kun se inverteri on 60 kilowattipiikkiä kykenevää, mutta se taitaa olla yli 70 kilowattipiikkiä niitä paneeleita. Ne ei ole siellä katolla ihan optimikulmassa, ne on pikkasen liian loivassa ja sitten tietysti kun osa on seinällä, niin ne ei ikinä niin kuin täysiä tehoja anna samaan aikaan kaikki. No, mutta pystyttekö te sitten niinku lataamaan autoja silloin, kun sitä aurinkoa tulee? No, kesäaikaahan se tietysti aika paljon onkin silleen, että nämä tulee töistä joskus 3-4 hujakoilla, niin sitä ilta-aurinkoa riittää vielä ja siinä on tuottoa vielä ihan hyvin siinä voimalassa. Eli siis voiko sanoa, että se on murto-osa dieselkuluista toi? No on se varmaan, sanotaan, että jos se on 10 tai maksimissaan 20% se kuluu, mitä niin kuin dieseli meni polttoaineeseen, niin se energia, mikä näihin menee sähkössä. No mitäs niissä huoltokulut? Pystyykö sanoa jotain? No nyt on vielä tietysti paha sanoa, kun suuri osa on ollut takualaisia ja näin, mutta se nyt vaikuttaa silleen, että jos ei nyt mitään niin kuin hirveitä epidemioita iske, niin nämä alustakulut ja jarrukulut ja nämä tämmöiset on suurin piirtein samat kuin dieselissä. No rengaskulu on varmaan inun verran suurempi, mutta sitten taas, kun ei näihin mitään öljyjä vaihella eikä PDF-loukkuja pistetä eikä tämmöisiä niin kuin isompia juttuja ole, niin voisin kuvitella, että se ei ehkä ihan puolitu, mutta ei se kaukana siitä ole, että se puolittu se kustannus siinä. No onko vakuutukset samat? Ei ole iso ero. Hyvin on niin kuin se dieseltransporteri ja tämmöisen sähköisen auton niin vakuutukset niin hyvin lähellä ainakin yrityksille samoin. No miten sitten, ootko miettinyt, miten tämä arvonalenema menee? Onko selvää eroa siinä kohti sitten? No en ole hirveästi. Meillä on käyttöikä karkeasti näissä. Me ajetaan 10 vuotta tai 200 000 on niinku ollut tähän asti. Dieseleissä se on ollut vähän aikaisemminkin, on laitettu niitä lähtemään, kun niissä oli PDF-ongelmia aika paljon. Mutta ei sitä hirveästi. Kyllähän ne on, niinku, että jos nämä maksaa hankintavaiheessa 60 000, niin mä luulen, että siinä vaiheessa kun ne myyään, niin jos niistä nyt 10 000 saa, niin voi olla siihen tyytyväinen. Niin. Että ei se sitten vuotta päälle taas, jos se on 10 vuotta ollut ja arvo alenemaan 50 000, niin 5 000 euroa vuoteen, niin. Sitten voi miettiä, että onko se paljon vai vähän, kun sitä autoa kuitenkin tarvitaan. Nyt sä mainitsit, että teillä on myös muita työkoneita, pyöräkuormaajia ja onko ne sitten myös sähköistymässä teidän osalta? No kyllä ne hiljalleen sitä niin tulee sähköistymään, tulee tarjontaa. Että tässä vaiheessa on varmaan enemmän ollut kysymys siitä, että ei ole ollut hirveästi niitä laitteita, mitä vois. Mutta se on tietysti meidänkin, jos ajatellaan sitä päästöpuolta, niin se on se iso kuva, että kun meilläkin tulee lumilähtö, niin meiltä lähtee 11 koneetta omia ja alihankkijoiden koneet lumitöihin. Niin sellaisen työpäivän aikana niin sitä palaa tuhansia litroja sitä dieseliä siinä kun niitä lumia työnnetään tuolla pihoissa laitaa. Sehän se tietysti on niin kuin isossa kuvassa, että ne kun saadaan joskus sähköistettyä, niin se päästöpuoli, niin se merkittävä alenema löytyy sieltä. Ja siinä me ollaan sen verran, että me viime talvena testattiin Liebherrin 507E:tä. Se oli meillä täyssähköinen pyöräkuorma ja se oli tuommoinen 6 tonnin painoluokassa oleva kone, mikä nyt on aika tyypillinen kiinteistöhuoltokone. Siis se on semmoinen sopiva, mikä mahtuu pyörimään taloyhtiöiden pihoilla ja muissa. Niin ja meillä on siitä itselläkin kaksi niinku diesel-sisarta on olemassa siitä mallista, niin meillä oli niinku muutenkin kokemuksia, että pystyttiin vertaamaan aika hyvin siihen samanlaiseen niinku dieselkoneeseen. Siinä oli 64 kilowattituntiinen akku siinä, mutta se oli rakennettu silleen, että käytettävissä oleva energiamäärä oli itse asiassa vain 50 siitä. Okay. Se oli mulle ihan positiivinen yllätys, että mä kävin itse työntelemään sillä sohjoja jonkun vähän reilun 3 tunnin lenkin, niin siinä oli 12,7 oli se tuntikulutus. Minusta se oli niinku yllättävän pieni. Niin, eli sillä ajaisi niinku jonkun 4 tuntia. 4 tuntia. Silloin jäisi vielä vähän puskuria siihen. Joo. Ja kaikki kuljettajat, mitkä ajoi sillä, niin oli pääasiassa, tai oli siihen tyytyväisiä. Ne tykkäs siitä. Siinä on jotain eroja just, että kun sulla on hydraulisesti oli kaikki toiminut siinä. Niin kuin sillä tavalla se oli vielä ihan perinteinen. Kaikki kuljettajat tykkäsivät siitä, kun hydraulipumppu pyörii koko ajan vakio tai kierroksilla. Joo. Niin hydraulikka on se vaste on aina samanlainen riippumatta siitä, että mitkä on moottorin kuormitusaste. Aivan. Nythän diesel-laitteessa on tietysti se, että kun se on kaasu pohjassa, niin hydraulipumppu pyörii nopeammin ja tyhjäkäynnillä se pyörii hitaammin ja se vaikuttaa ilman muuta siihen, että miten esimerkiksi puomisto käyttäytyy. Joo.
niin se oli niinku, ne oli niinku positiivisia juttuja siinä, mutta siinä on varmaan vähän sama juttu siinä, vähän niin kuin tuossa Nissan Leaf, kun se tuli sähköautona, niin tämmöinen ensimmäinen pioneeri tavallaan. On se Teslaakin totta kai ollut ja muuta, mutta jos nyt Leafia vaikka ajattelee, kyllähän se sen asiansa ajaa, se ykkösliifi, kyllähän sillä voi kulkea, mutta onhan se toimintamatka niin kuin ihan jotain toista näihin nykyisiin ja sitten se latauskyky. Ja sekin on tietysti vähän pohjimmiltaan, niin sekin on niin kuin diesel- tai polttomoottoriauto runkoon rakennettu sähköauto. Niin tässä vähän oli sama asia, että oli otettu se dieselkuormaa ja muutettu se sähkökäyttöiseksi. Se oli vähän niin kuin semmoinen konversio. Joo. Se oli niin kuin hyvää käyttää, muuten täysin toimiva, siinä ei ole niin kuin silleen mitään, mutta sitten se akku on inun verran liian pieni siihen käyttöön. Joo. Ja sitten pikalatausominaisuudet ei ole sitä, niin kuin ei ole mahdollista tuommoisella työskennellä semmoisia rupeamia, kun sillä pitäisi päästä. Paljon sillä pitäisi päästä? No mun mielestä niin semmoinen minimi olisi sillä, että kun sä lähdet vaikka se lumityö on se semmoinen aika useasti semmoinen mitoittava työlaji. Niin kun sä lähdet sillä liikkeelle, niin jos sä ajattelet, vaikka lähdetään 2 aikaa yöllä lumitöihin, niin siitä pitäisi päästä mielellään tonne aamu 6. Eli semmoinen, ehkä mieluummin vielä lähemmäksi 7. Että ehkä tuommoinen 5 tuntia pitäisi pystyä tekemään sitä työtä. Ja sitten pitäisi olla sen verran raju se kunnollinen se pikalatausominaisuus, että kun sä menet käymään, niin totta kai se mies tarvii aamukahvi siinä ja haluaa ehkä vähän syödäkin jotain, niin se voisi ottaa siinä sen 20 minuutin, 25 minuutin aamukahvipaussi ja pikaladata sitä koneetta silleen, että se pääsisi taas seuraavat 3 tuntia, 4 tuntia eteenpäin. Joo. Ja sitten taas ollaan ruokatauossa, voit taas pitää pienen tauon ja sitten vielä vetää jonkun pienen pätkän, että kun se lumityöpäivän se kokonaistyöaika on varmaan jossain siellä 12 tunnissa, niin se jaksottuisi ihan hyvin siinä, mutta nimenomaan se pikalatausominaisuudet olisi semmoisia, että ne pitäisi niinku kehittyä. Joo. Eli missään ei ole vielä pikalatausta noissa sähköisissä kuormissa? No noista taitaa olla. Mä en ole siis niitä niin pitkälle niitä päässyt testaamaan, niitä ihan yksittäisiä kappaleita, mitä maahantujat on, mutta tuolla Maxbossa oli Hyvinkäällä, niin siellä mä kävin, niin siellä oli Liukangi, se on, taitaa olla kiinalainen pyöräkuorma, ja niin siellä oli 21-tonninen pyöräkuorma, ja niissä oli kyllä jo aika rajuja lataustehoja, että jotenkin näyttää vähän silläkin puolella sille, että näinköhän kiinalaiset on ne, ketkä tuo ensiksi niin kuin hintalaatusuhteeltaan varteutettavat vaihtoehdot noihin konehommiin. No onko se nyt sitten seuraavaksi hankittava semmoinen ja pikalaturi sinne hallin pihaan? No sitä nyt odotetaan. Mä nyt ootan vielä itse tuossa tää kiinteistöhuollon pyhä kolminaisuus, isä, poika ja Ville. Niin. Tää suomalainen Loimaalla rakennettava kone, niin mä oottelen kovasti sieltä, että sieltä pitäisi olla itse asiassa tätä kuvatessa niin ensi viikolla niin tulossa uusi sähköinen malli, mikä nyt yllättäen esitellään Norjassa ensi alkuun, mutta sieltä pitäisi olla tulossa ja mä pikkasen tehtaalta yrittänyt tätä utsia, ei luvannut, että olisi CLA Mersu-tyyppinen pikalataus, että yli 300 kilowattia ja 800 voltin järjestelmät akussa, mutta sen verran sanottiin, että akun tilavuus on yllättävän hyvä ja pikalatausominaisuudetkin on yllättävän hyvät, että ei olla kuulemma tuottamassa vanhalle Ville-miehelle tässä pettymystä, että ei tuo kuulemma ihan hirveän keskeeräistä tuotetta, että tämän pitäisi olla niin jo melko hyvä. Miten sitten, mä oon tietysti vähän Avantiin päin kallellaan, niin mites Avantin sähköversiot, onko ne liian pieniä? No siinä Avantissakin taitaa olla vähän se sama juttu, että se pikalatausominaisuus puuttuu niin, siitä. Kokonaan. Että ne on niin kuin, ne Avantit ollut pääasiassa ja se on varmaan jossain vaiheessa ollutkin se kehitys, mihin on tullut niin maatalouteen ja tonne niin kuin navettaan ja varastoon ja tämmöisiin käyttötarkoituksiin. Mutta sitten tämä liikkuva työ, nythän Avanti on ottanut niillä isommilla malleillaan niin kuin Villen paikkaa monessakin kohdassa, että niitä rupeaa nyt täällä kiinteistöhuoltokäytössä näkymäänkin aika paljon. Mutta sama juttu on siellä, että ne tarvittaisiin sinne isompaan päähän, mitä isomman pää Avanti, semmoinen, missä olisi mikä olisi niinku kyvykäs pikalatausominaisuuksilta, että latautus nopeasti ja akkua olisi sen verran, että sillä pystyisi sen 5-6 tunnin työ rupeamaan tekemään vähän raskaampaakin työtä. Miten sitten bussin käyttöliittymät on pelittäneet? Onhan niissä vähän ollut. Mitäs niissä on? No siis Tesla-miestä tietysti harmittaa se appi, että eihän se ole niinku Volkkarilla lähelläkään sitä, missä siellä päästään. Mulla oli nyt semmoinen jänskä episodi, mä itse asiassa kyselin sitä tuolta vertaistukeakin jo Facebookin puolelta Butsiryhmästä, että miksi tää lämpiä? Et mä apista laitoin, näyttää, että kaikki lähtee, että kaikki on ok ja että se lähti se esilämmitys päälle. Mutta eipä lähtenyt.
meitä autolle, niin se on kylmä. No sit me että onko tässä joku niin tietoliikenneyhteysongelma, mutta kun lukituksen avaus onnistui ja lukitseminen onnistui sitä apin kautta, mutta lämmitys ei lähtenyt. Joo. No sitten joku arvo mulle siellä ryhmässä, että mulla oli akuvaraus ollut, siinä laitoin kuvaankin siitä tilanteesta, niin että se oli alle 30, että se johtui siitä, että se ei ollut lähtenyt. Joo. No sitä mä naasin siinä, että no mikähän järki tässä on, että jos se on 30 se raja, niin, Eli 30% akuvarausta. Jos se on se raja, niin miksei se ilmoita se appi, että, niin. että se on siinä. Mutta ei se ollut siinä. Mä sitten seuraavana aamuna latasin sen melkein täyteen ja yritin uudestaan ja taas läksin kylmällä autolla liikkeelle. Ja, no tää oli just semmonen, että välillä varmaan menee jotkut asiat vähän tunteisiin, mutta sillä kohtaa totesin, että nyt mä revin se ID7-haaveen pois tuolta, että en mä Teslaa kyllä siihen vaiheessa ei näissä edes lämmitykset toimi kunnolla, että unohdetaan se ID7 ja jatketaan vaan Teslalla, kun se lämpiää silloin, kun se pitää. Niin. Mutta sitten se meni ehkä viikko tai 2 ja seuraavalla viikolla se rupesi toimimaan. Okay. Ja nyt ei ole taas ollut mitään ongelmia sen niin kuin lämmityksen kanssa, että se on pelannut ihan hyvin ja kokeilinpa nyt sen eilen, kun oli akuvaraus-taso alle 20% ja yritin laittaa päälle, niin se appi ilmoittaa kyllä, että varaus on alle 20, että ei voida kytkeä esilämmitystä päälle. Että kyllä siitä tulee ilmoitus, jos ei se. Eli ne on kuunnellut sun kiroiluja. Ilmeisesti Saksassa on joku kuullut suomenkielisen kiroilun ja todennut, että tälle täytyy jotain tehdä. Niin. Joita on sitten, no toi Pekka oli just tuossa aamulla päivystäjänä, niin se sanoi, että sillä oli käynyt kerran silleen, että kun tämä tekee ohjelmistopäivitystä, niin sehän ilmoittaa yleensä, että kestääkö se 25 minuuttia tai 50 minuuttia tai mitä se kestää, ja tavallisesti suoriutuu siitä nopeammin. Se oli tehnyt sitten semmoisen amatöörivirheen, että se oli ollut huoltoasemalla, se oli tarjonnut päivitystä ja se oli kattonut, siinä ei ollut sitä aika-arviota, niin se oli ajatellut, no tää on varmaan joku nopea, se oli näpännyt sen päälle ja sitten se oli 2 tuntia liikkunut kävelle Rantakylässä. Okay. Niin kuin huoltokohteelta toiselle, kun se auto oli tehnyt sitä päivitystä siinä huoltoaseman parkkipaikalla. Mutta tietysti se opetti sen verran häntäkin siinä, että älä laita sitä päivitystä päälle, jos oot niin kuin tarvit sitä autoa hetken päästä. No mitä sä nyt sanoisit muille kiinteistöyrittäjille tai vähän vastaavanlaista työtä tekeville, että miten sähköautot soveltuu tähän hommaan? No kyllä, meillä on ainakin tykätty näistä, että nämä soveltuu ihan mukavasti tämmöiseen kaupunkiliikenteeseen ja tämmöiseen pyöritykseen. Joo. Kustannukset on edullisemmat ja autot on mukavia, lämpimiä tai viileitä riippuen siitä kelistä missä ollaan menossa. Ja ei näissä ole ollut mitään isompia ongelmia, miksi ei näiden kanssa voisi pärjätä. Olen nyt jonkun yhden sähkömiehen ainakin saanut vaihtamaan e-transittiin ja omalla esimerkilleni. Muuten onko tietoa paljon keskikulutus on suunnilleen ollut? Kesäaikainen keskikulutus se painuu jonnekin 22-23. Ne ei ole minusta edes hirveän isoja. Talvella se nousee. Veikkaa, että se koko vuoden keskikulutus jossain 25 hujakoilla. Joo. Ihan tarkkaan en ole katsonut niitä, että pitäisi käydä sitten jokaisesta katsoa läpi ja tutkailla se. Me ollaan vissiin nyt kierros tehty suunnilleen, että palataan taas kotipesää varikolle. Joo, tästä sen itse asiassa näkikin, että 22,2 on pitkäaikaiset kulutukset, 7000 kilometriä. Niin, ja tää on nyt tää nelikko. Niin, tää on nyt tää nelikko. Niin siinä se on niinku se kesäaikainen keskikulutus, ja tuosta se nyt todennäköisesti nousee, kun nyt talvi alkaa iskeä päälle. All right, mutta tää oli kiitos taas kerran. Hieno haastattelu, että saatiin tällaista oikeeta kokemusta nyt 300 000 kilometrin edestä. Siellähän ne on nätisti rivissä. Joo, suuri osa on tässä ja loput on sitten tuolla alapihalla laturissa. Että näitä nyt rupeaa olemaan jo sen verran paljon, että nämä ei kaikki tähän etupihalle sovi. Mutta kaikki sopii, itse asiassa eikä sovikaan. 10 latauspaikkaa on täällä ja jos on 12 butsia, niin kaikki ei sovi yhtä aikaa laturiin. Mutta onneksi näistä on aina joku liikkeellä samaan aikaan, että ei ole kaikki yhtä aikaa täällä hallilla seisomassa. Joo. All right, hei kiitos paljon ja palataan ehkä sitten taas 2 vuoden päästä. Meinaat sä nyt hankkia lisää busseja? No kyllä kai ne viimeiset, toi viimeinen diiseli täytyy laittaa lähtemään tosta ja voi se olla, että noista biokaasuautoistakin, niin niiden kilometrit alkaa lähestyä sitä vaihtoikää, niin ei niistä varmaan uusia biokaasuautoja ei saa, niin kyllä se taitaa se valinta olla, että ne on kaikki sähköisiä ne seuraavatkin autot. Että sitä Transporteri 4-vetoversiota tuossa nyt odotellaan, että se on nyt vissiin hinnastossa julkaistu, niin voi olla, että toi viimeinen diiseli lähtee tästä vielä kohta puoliin siirtymään jonnekin muualle. Joo. Mut hei, käykää kommentoimassa, mitä tykkäsitte kiinteistöhuoltobus-videosta ja käykää tykkää videosta ja
Tilatkaa kanava, jos on vielä tilannut ja palaamme seuraavalla sähköauto jollain vehkeellä. Bye bye! Moro!